Olkaa hyvä. On paljon onnea. Kiitos. Mitkäs noi on? Sapuskaa. Mä oon hankkinut tälle okulaarit. Ja katson vittu. Jäätelöä. Nopsanella yllätti. No sitä tammaa ei kovin moni veikannut voittajaksi. No kyllä se aurinko paistaa risukasaakin. Siltä vaikuttaa. Meidän täytyy ruveta käymään toiletissa. No mun pitää ruveta veikkaamaan sun kanssa kimpassa, jos voitot on tollassa. No paljon sä sit vittu? No mä panostan aika maltillisesti. Pitkältihän kysymys on tästä atmosfääristä. Kyllä tällainen rahatukko nostaa tunnelmaa. Turpaas! No paljon sinä sitä on? 30 €. Ja... Onneksi olkoon. Kokenut veikkaa, joka ei kovin usein tommosiin potteihin törrää. No Seppo, ei tää nyt oli pelkkää alkulämmittelyä. No enkä. No niin Seppo. Ole hyvä tarjoaa. Jaa, kiitosta vaan. Mä en tiennytkään, että täällä voi antaa mulle tällaisia summia. No harvemmin tommosella kertoimella juoksevat koneet mitä hattutemppuja tekee. Mutta nyt teki. Oli se hyvä, että toit mut tänne tappaa kettuata. Hei, otetaan. Laitetaan kaikki lähdölle ja maaliin tulolle. Siis Seppo ajattele. 5 €. 30 €. Ja nyt me lyödään rahoiksi. Koska on seuraava lähtö? Muutaman 10 vuoden kokemuksen perusteella voin sanoa, että parempi lopettaa, kun on voitolla. Mutkun. Mä tarkoitin vaan, että ne voittorahat voi kadota sieltä lompakosta ihan yhtä nopeasti, kun ne sinne tulikin. Sun kannattaisi nyt vihdoinkin nauttia siitä, kun sun karvanen taas on kääntynyt. Niinpä. En ikinä. On lopultakin mun vuoro. Hei, otetaan sille. Onnelle! Miljoona ruusua. Tadaa! Kauniille naiselle ja tässä paska. Sämpylä ja nopsan. Hieno on Polle, hieno Polle. Ne kukat ei ole oikeeta, mä löin sinne huoltamon kukkavaasista. Ja te olette paska. Ja te olette hieman humalassa. Höpö. Mutta minä en enää hetkeäkään pystynyt olemaan ilman teidän vittu. Kauan. Tuu nyt peremmälle oven edestä möykkäämästä. Joo. Seuraavalla kerralla kyllä voisi tulla selvintää. Tänne. Aivan. Mutta vaikka mä nyt onkin pikkasen maistissa, niin mä tarkoitan joka sanaa, mitä mä sanon. Aivan varmasti. Mä uskon sen. Ups. Mä menen tekemään sulle jotain syötävää. Teidän aamulla on niin paha kohmelu. Siinä on sulle toi heppa. Hei. Ootko kunnossa? Hieno on Polle, hieno Polle. Tietääkseni. Niin tummaa kotia on pitkä. Mulla on kyllä pakko myöntää, että se oli lähellä, että mä vetänyt sua kyllä kahvilassa, kun sä tulit siihen veljeilemään mukaan. Silleen veljeilemään. Kato, mä toimin sillain vähän niinku intuitiivisesti tässä, vähän niinku sillain kuin sodassa sillain. Intui. Hei Lasse, pas huittoa, että ollaan vähän vittu. Sun vihas siitä vähän laantus. Et oo tosissaan. Epäilemättä. Väitit sä mukaan, että sun ei olisi koskaan tehnyt mieli vähän... Mitä? Mitä helvetti? Nyt mennä oikein koko rahaa Nyt tyrenkö se siellä oikein huiskii? Eikä susta nyt ole enempää? Mitä toi? Ei helvetti, nyt taitaa tullakin homoja. Oliko sittenkin vähän liikaa? On se hyvä laitella, että mulla asuu, kun sä oot loppupeleissä ihan äijä. Samoin sinä siemeni. Saatais vaan vielä tuo naisväki ja hameväki ymmärtämään sen. Sanos muuta. Ei Paulakaan ymmärrä, mitä Dekkarin julkaisusta seuraa. Mulla menee vielä heikommin. Seppo. Lemppas mut pihalla. Näinkö kävi? Turpaa tuli niin, että vittu lähti. Ja ihan syyttä suhta.
Sähän savut koko äi. Seksi Seppo. Seppo hei. No eihän sitä nyt tolla tavalla väistynyt. Ai selvetti! Musta 8. 5 kädestä. Että mustaamatta. Mun ois pitänyt vaan uskoa itteeni ja ottaa nää folioon. Mitä sun käsi? No, tää oli vasta alkulämmittelyä. Mä oon edelleenkin sitä mieltä, että sun olisi pitänyt mennä heittää kanssa terveyskeskukseen. Siis tällaisen pikku Pepin takia. Se vähän rähmäkäpälä on mut sieltä ulos. Ai. Oli se vallan hyvä, että susta ei tullut homoja. No joo, on noita aidat päässyt vähän ruostumaan, mut kuule Eritreassa ne paikkaili äijien raajoja siihen malliin, että ne lähetti mulle kiitoskirjeitä vielä kuule. Vuosien jälkeen. Joo, niinpä tietysti. Joo, niinpä. Ja nyt kun nämä pienet pintahaavat on paikattu, niin keskitytään tuohon sieluhoitoon. Joo, mikä siinä? Minä jäkin sieluhoito vähän kesken, kun herra ehkäisyn tuli valmiiksi. Joo, me puhuta siitä. Ei. Otetaan vaan. Let the bass kick.